Lyö sitä tapas se! Avatu tänne! Matti lauta, mulla pääsee toinen mua. Oh! Kato! Mitä sä oot? Ei vittu. Mitä sä oot sun ite? Ui saatan. Ois... Mihin vittu mä kuolin? Maksi löi sua päähän. Ville! Hei Ville! Vittu. Ville! Mihin sä kuolit? Siellä oli semmonen kaasukanisteri. Mä menin hakemaan sitä ja sit mä tipuin reikään. Ville! Vittu. Mihin mun loppu katos vittu? Oliko siellä maksaa mitään muuta? Oota mä... Kuoliko se? Meillä on kiire, Maksin painoi jotain nappia ja nyt tää shippi lähtee ilman meitä. Vittu! Aloittaa Forsen kivi. Ai jaa. Mä näin jotkut silmät. Tuolla ovessa oli silmät. Silmät. Siellä oli silmät. On limanoljaska. Se ei tee mitään, ellei sä... Meiltä puuttuu 4. 4? Ruumis olis 5. Maksim. Häh? Mitä? Missä sä olet? Mitä? Mihin aikaan asti me saadaan olla täällä? 12 yöllä. Mennään tälle toiselle ovelle. Ei mennä sinne. Mitä siellä? Siellä on paranormaalista aktiviteettia. Kunhan me vaan kuollut. Maxim. Animal. Lähtitkö mun perään? Hei. Mitä vittua? Juuske perkele. Animal. Onks se auki? Oo. Mennään. Mikä vittu? G. Ville, backi. Aleksen päällä on hetken. Tää avas oven. Onks Aleksalilla jotain paskaa? Aleksissa on jotain paskaa kyllä. No! Miten pääsee täältä ulos? Maxim, mihin vittuun sä menit? Voi paska. Tää kuulee mua 10 sekunnin päästä, niin mä oon dead. No voi vittu. Oh no. Täällä on spider.
Päivä, Maksimum kuollu. Oh boy. Alex! Alex! Onko täällä springipoika? Alex! Halo! Alex! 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 Oi vittu. Voi vittu. Tää vaan liksaa tätä. Mun pitäis vaan tappaa se. Ei huomaa noita portaita vitsi. Ei se ei. Täällä on tehnyt Oh! Tuolla on jotain valoa. koira. Mitä vittu? Mato tulee. Oh my god. Mennyt sippiin vittu. Ei saatana. Griiripoika. Siinä on niitä 3. Pomppupoika. Kaksi ja joku humupoika. No niin. Tosa. Okei. Mä kattelen tätä ikuisesti, Ville. Mä menen röykille. Yes. Oh my god. Sinä olet läski. Ylipainoinen jopa. Miksi mä olen stukked? Ah! Nonni, ovi on auki. Tänne vaan. Sinne vaan. Jippi, minä pääsen taivaaseen. Joo. Joo. Lähetään vittuun. Tuolla oli joku pomppupoika ulkona. Mene sisään. Mene niinku ulos. No ai vittu. Jippi, minä pääsen aarteistaan myös toisille kertomaan. Ei se ollutkaan tässä. Miksi? Alex sanoi, että älä kato sitä päin, mutta pidä se sitä silmällä. Mä en ymmärrä sen aita. Pitää sitä silmällä. Totta kyllä vähän hitaita paskoja. Jaa. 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 Joo. Job well done. Mä tapasin.